Pieniä värieroja, mutta muuten sama. Ei minä. Joo, tuossa menee Vieske. Tuolla mennään lujaa. Aina joku vie tuossa. Menikin ajat. Tuossa löi jarrun päälle. Se alkaa potkimaan. Pitäisi olla porukkaa tästä pitkin, ettei ne mene kasoon. Heitä mukaan lettua. Kyllä päähän. Siellä sykkii, käävetään tää muuttokaa perässä. Kyllä 14. On piskuri vielä. Joku tuo punta. Mä totteloin tätä värkkiä. Se pyörittää. Video. Minä kauan enää. On käynyt jo kilometrin. Siitä ruppee kohta. Isseelle annon. Tuolla menee tuule. Nyt otetaan irti jo. Jäi vähän täytyy. Tuolla on 2 tuolla rauhassa. Fiksui. Ja nuo tunnistaa samalla meidät. Niin. Nyt rupeaa rauhaan. On se hakattu tai sitten ei oo hakattu. Tästä ruvetaan panemaan järjestystä. Kyllä, joo. Tuolla alkaa neuvottelua. Kyllä, siellä tullaan. Kaverit rauha kesken. En mitään tolpa ympärillä. Suomalaa. Oli Vieske. Niin näkyy se. Niin mä kattoo, kun se on vielä. Kinku päällä. Jännästi ne jakautuu. Tuolla. Toinen meni käännin. Toinen on täällä ja toinen on varmaan tuolla. Tuolla on Vieske. Eikö tuossa ole tulari justiin juoksuu tässä reunassa? Piirusta päätellä. Eikö ole? Saattaa olla. Ne ei muilla ollut tuollaisia kolmia. Kentällä. Onko se täällä ori? Ei ole. Kaverit on tässä kuitenkin. Joo. Tämä on makeeta touhu. Mitä sä kyllä hevosinimillä? Mitä tuosta laivattiin? Se oli niin viku, sitä pidettiin niin kiinni. Mitä oli se pieni arpa vai? Saittako te kuvia? Oikeasta hevosesta. Sitä ei tiedä. Mä oon nyt tänne videolle vaan, kun tunnistanut niin. Kotona nauha. Vieskeri on tuolla ainakin tuolla nurkassa. Nämähän tuntuu. Tästä tulo nyt. Vieskeri on tässä. Minä se tulari on? Tulari on tuossa laukassa. Niin, ei niitä näkee sen. Tässä on. No. Nyt kuvia siinä. Siinä on molemmat nyt. Joo, niitä käy. Oh, Joo, molemmat nyt siinä. löysivät toisensa. Löysivät toisen. Kato, niillä on tuo merkki. Niin on. Oot katso muilla jo. Samanlaista. Siinä ne on niinku 2 Maria. No siellä saa kaverit mennä kai. Niin. On siinä
muutama vähän isompiakin. Katso kun nuo on isoja nuo. Ne meni heti Eikä ne nyt vaan ajattaa. No vähän. Väliin. Niin, joo. Ei oo. Piti lähteä lujaa ja mä Joo, se tekee hyvää. Veden. Joo. Sitten toiset tulee vastaan. Siinähän on liiderit sitten tuolle porukalle. Mutta tästä on toiset saada kiinni niitä ollenkaan. Ei mitään. Vielä ei oo vaahtoa. Ei, mutta nehän on johtajia, kun muut seuraa. Kyllä huomaa, kekka on ollut kahdestaan. Tuli irti pääsy eikä. No ei yhtään huutanut, että koska se alkaa. Joo, tiedän. Se huuti, se ei varmaan kuulunut. Uusi herre 321. Ei. Tulis molemmista pois. Pumpulikkoon ei kuule mitään. Onko sillä muita noita? Ei oo kun nämä kaksi. Tällä on pieni tällä. Ne on ne.